tonuspiste silmässä. Mä jatkan matkaa ravintolalle. Meni saa yrittää puhua mielenkiintoisesti, koska mä oon tosi väsynyt. Mut toi kulkue ja toi puistojuhla, missä mä oon nyt viettänyt monta tuntia, niin on ollut ihan mahtava. Mä en oikein osaa sanoin kuvailla sitä, mut ihan kun mun sisällä olisi joku maailma, jossa tuntuu noin vapaalle, niin tuolla se oli täysin elossa, niin konkreettisesti. En tiedä, osaatteko sitä samaistua tai silleen, mutta tolle mä osasin sen kuvailla. Ja jos sotut olleen joku niistä ihmisistä, johon tutustuin tänään, niin kiitos tosi paljon. Oli tosi mukava jutella. Rock and roll. Ai niin. Niin siinä ehkä näkyykin tässä videossa, että mä kävin siinä alussa ottaa tällaisen hiuskäsityön. Nyt ruokaa. Mä oon pitkään jo ajatellut, että mun pitää yhteen kesäleffaan katsoa Grease. Ja nyt mä tuun tuolta Prideelta, Kaivopuistosta, Juhlista. Ja yhtäkkiä tässä satamassa on tämmönen ulkoilmanäytös, jossa tulee Grease ja tää on vasta alkanut. What? Okei, mulla on vessahätä, mut enkä mä istu tässä jonkun aikaa. Okei, let's have a little movie moment. Lapsuus tulee mieleen. Helsingin yössä, kesällä, heinäkuun alkupäivinä, oli tyyni ja ilmava yö.